niin, mitä siellä vaan tänään duunaa? No ei tässä, tota aamulla oli treenit ja tota niin, niin sen jälkeen vähän kaupungilla pyörinyt ja ostin itse asiassa uudet kengät, semmoset punaiset mokkasiinit. Ai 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 ai, kuulostaa hyvältä. Joo, vitsi nää on söpät. Sopii sulle. Tulikin mieleen, että vitsi, tää on Ekbergin uusi tota, vihreät teetä. Oikeesti? Joo. Ai ette ihan. Kuulostaa hyvältä. Joo siis. No mites muuta? Mitä huomenna? No mut hei, mitä sä oot tehnyt? Kiirehdi. No ei, siis ihan normaali päivä, että hallilla ja sen jälkeen vähän kaupungilla katsoa, jos olisi jotain uutta. Löytyks mitään? Ei oikeastaan. Ei ole oikein inspistä. Peli huomenna. Joo, vitsi siitä mä oon odottanut kyllä. Tuota. Harmi, kun ei kohdata kentällä, mä en niin, pääse sinne. Niin. No on kyllä aina ollut kivoja kohtaamisia jätkäkään tuolla kentällä. On todella on. Niin kuin tää kakun syöntä. Mites kun toi sun käsi on tolleen noin, niin mä voisin antaa sulle vähän maistia sitä kakku, kun jatkaa itse pysty syömään. Okei. Tee pieni pala. Mutta on. Onks tää tarpeeksi pieni? Oh, se on hyvä. Siinä jäi vähän kohdalla. Okei, mutta ei siinä. Hei, huomenna ei olla kavereita. Hei, huomenna ei olla. Menkää movember.comiin.